Morjesta, tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa testissä oli espanjalaisen Orbean sähkömaastopyörämalliston trail-ajoon suunnattu Orbea Rise LT2. Orbean Rise oli aikoinaan vuonna 2020 varsin erilainen ja omalla tavallaan mullistava kevytavusteinen EMTB. Muistan vuonna 2021 testanneeni Gen 1 Riseä useita ajokertoja. Pidin sen erilaisuudesta, sen Shimanon EP8 RS Tuned by Orbea moottorista ja siitä, kuinka se yhdisti kevyen, eloisan ajotuntuman ja sähköpyörän hauskuuden. Kuitenkin paljon aikaa on kulunut ja kevyt sähkömaastopyörämalleja on esitelty sen jälkeen huima määrä. Vieläkö Orbean Rise tarjoaa jotain erilaista? Testattavaksi saapui Orbean uudistettu Rise 2. Gen 2 myötä Rise on jakautunut 2 malliksi. Se niin sanottu alkuperäinen on nimeltään Rise SL ja tämä testiin tullut kantaa nimeä Rise LT. Rise SL Superlight on se lyhyempi joustoinen malli, joka joustaa 140 milliä edestä ja takaa. Sen rinnalle kehitettiin Rise LT Long Travel, joka on pidempi joustoinen malli, joka joustaa 160 milliä edestä ja 150 milliä takaa. Runko on identtinen molempien mallien välillä. Orbean suunnittelijat ovat nerokkaasti saaneet yhdestä mallista 2 mallia. Tämä on tietenkin vaatinut huomattavasti enemmän kuin uuden tarran lätkäisyn runkoon. Gen 2 Risen runko onkin saanut joukon parannuksia, jotta se olisi valmis ottamaan LT-mallin tuoman lisähaasteen. Gen 1 Risen runkoon verrattuna etukolmion jäykkyyttä on kasvatettu 22% ja takakolmio on 14% aiempaa jäykempi. Kuitenkin rungon jäykkyys on koko riippuvainen, eli esimerkiksi M- ja L-kokoisissa rungoissa on 7% jäykkyysero, jotta erikokoiset kuljettajat saisivat samankaltaisen ajokokemuksen. Näkyvin ero on Gen 1 Riseen verrattuna kuitenkin runkoon lisätty vinotuki. Muuten runko on säilyttänyt Siron ulkonäkönsä. Risen moottorina toimii Shimanon EP801 RS2 tai EP600 RS2 Rise-mallista riippuen. RS-logo Shimanon moottorin kyljessä tarkoittaa Orbean omalla algoritmilla toimivaa moottorin ohjelmistoa, jonka he ovat suunnitelleet Espanjan tehtaalla. Sekin on päässyt toiseen generaatioon. Orbea kutsuu tätä nimellä RS Rider Synergy Control System. Tätä kirjoitettaessa Orbea julkaisi päivityksen 2026 vuoden järjestelmään. Se käsittää muun muassa uuden remoten tankoon, heidän omavalmisteisen sähköisen hissitolpan ja heidän oman RS-applikaation. Mikä hienointa 26 vuoden RS-päivityksessä on, että Orbea on ottanut suunnan, jossa sähköisen vaihtajan ja hissitolpan akkujen erikseen lataaminen jää historiaan. Nyt kaikki ulkoiset laitteet on kytketty pyörän akkuun, joten yhden akun lataaminen tulee riittämään. Akkuvaihtoehtoja on 2. 420 wattituntinen pikkuakku ja 630 wattituntinen iso. Molemmat akut hyödyntävät uusinta akkuteknologiaa ja ovat kooltaan hyvin kompakti ja painoltaan hyvin kevyet. 630 wattituntinen akku painaa vain 2,88 kiloa ja 420 wattitunnin akku painaa vain vaivaiset 1,95 kiloa. Kumpikaan akku ei ole irrotettavissa rungosta helposti latauksen ajaksi, vaan lataus onnistuu ainoastaan rungossa olevan pistokkeen kautta. Järjestelmään on mahdollista myös kytkeä lisäakku Range Extender 210 wattituntia. Testiin saapunut Rise LT on mallimerkinnältään H10. H kertonee rungon materiaalin, joka on alumiini. Testipyörässä moottorina on Shimanon EP801 RS2. Tässä moottorissa oleva Orbean RS-ohjelmisto onkin siinä mielessä kiinnostava, että Shimanon Steps-applikaation kautta voi valita 2 tehokarttaa. RS-ohjelmiston, joka tarjoaa 54-56 Nm vääntöä, ja RS Plus-ohjelmiston, jonka max-vääntö on 85 Nm. Applikaation kautta voi tietenkin muokata avustusmodeja,
Eco, Trail ja Boost-modea haluamallasi tavalla ja valita muun muassa Overboostin pituuden. Orbea luonnehtii Rise LT:n olevan aggressiivisella geometrialla varustettu trailpyörä, joka on tarkoitettu kuskille, joka shreddaa teknisten polkujen läpi. Komponenttivalinnat ovat sen trail-kutsumuksen mukaiset. Edessä vaimennuksen hoitaa Foxin 36 Float Performance 160 millin joustovaroin. Takapäin vaimennuksen hoitaa Fox Float Performance 2 Post Evol Custom Tuned ja liikevaraa siinä perässä on 150 milliä. Jarrut ja vaihdekomponentit ovat Shimano. Jarruina toimii neljämäntäiset M6120 jarrut 200 mm jarrulevyllä edessä ja takana 180 mm jarrulevy. 29 renkaat ja vanteet ovat hyvin ajateltu trail-ajamisen haasteisiin. Edessä renkaana on Maxxiksen Assegai 3C Max Grip Exo Plus ja takana Maxxiksen Minion DHR2 3C Maxterra Exo Plus runkosuojauksella. Kuten sopii odottaa, niin Rise LT-malleja on aika liuta. Tämä alumiini H10-mallin lisäksi on olemassa yksi huokeampi alumalli. Muiden niin sanottujen M-mallien runkomateriaali on hiilikuitua. Kuitenkin ihastuttava asia on Orbean nettisivujen kautta mahdollinen pyörän kustomointi. Tähän testissä olevaan H10-pyöräänkin on mahdollista kustomoida itselleen sopiva akun koko, etuiskari, takaiskari, vanteet ynnä muuta. Joten voidaan sanoa, että kustomointimahdollisuutta on rutkasti. Kuitenkin kalliimpien Rise-mallien kohdalla kustomoinnin mahdollisuus kasvaa myös kustomiväreihin. Tämän L-kokoisen testipyörän mitoitus on hyvin trail-pyörämäinen. Sen reach on 485 milliä. Satulakulma on jyrkähkö 77,5 astetta. Takaharukan pituus on lyhyenpuoleinen 440 milliä, huomioon ottaen Risen LT Full 29 rengastuksen. Rise LT H10 painaa 23,1 kiloa polkimilla. Rungossa on mahdollisuus säätää geometriaa loivemmaksi tai jyrkemmäksi takaiskarin perässä olevasta flip switchistä, josta voidaan 6 millin avaimella helposti valita low tai high, keskiön korkeus vaikka kesken lenkkiä. Tämä tietenkin vaikuttaa moneen. Ohjauskulma low-asennossa on loivempi 64 astetta ja high-asennossa puoli astetta jyrkempi. Samalla satulakulma on puoli astetta loivempi low-asennossa ja high-asennossa se on puoli astetta jyrkempi. Miltä tämä alkuperäisen Risen toisen generaation pidempijoustoinen veli tuntui ajaa Suomen syksyisillä poluilla? Valitsinkin aika nopeasti täyden tehon 85 Nm RS Plus-tunninen käyttööni, sillä se jaksoi viedä Rise LT:tä sen ajo-ominaisuuksien mukaisen vauhtiin paremmin. Tämä tietenkin syö akkua paljon nopeammin kuin RS-mode. Pisin lenkki, mitä Rise LT:n 630 wattitunnin akulla ajoin, oli 35 kilometriä käyttäen Boost-modea. Lenkin keskinopeuden ollessa 21,2 kilometriä tunnissa, eli akkua säästellen ei menty. Shimanon EP801 moottori vetää hyvin. Se ei tietenkään ole yhtä voimakas vedoltaan kuin tehokkaammat muiden valmistajien moottorit. Virallinen testimäen kapuaminen RS Plus-ohjelmalla ja Boost-modella kesti 38 sekuntia. Kuitenkin hieman turhauttava asia on edelleen Risen jäljellä olevan akun latauksen määrän arvailu. Kun vihreä valo palaa, se tarkoittaa, että akussa on jäljellä yli 21% varausta. Kun punainen valo syttyy, se kertoo, että varausta on jäljellä alle 21%. Punainen vilkkuva valo tarkoittaa, että olisi hyvä olla lähellä kotia jo. Onneksi tähän on tulossa päivitys 26 vuoden malleissa uuden ohjaimen myötä. Mutta siihen asti suosittelen tilaamaan Risen näytön kanssa. Akun varauksen voi tietenkin tarkistaa applikaation kautta, mutta se on varsin hidasta. Kuitenkin jos haluat säilyttää Clean Look-ohjaimon ilman näyttöä, niin voit yhdistää Risen Garminin laitteeseen, jos sellaisen omistat. Nyt kun kilometrejä ja ajokertoja on kertynyt, niin mietteet ovat seuraavanlaiset. Rise LT H10 on vaikea kutsua enää
kevyt sähkömaastopyöräksi. Yli 23 kilon painolla, polkimilla, 630 akulla ja RS-ohjelmiston 85 newtonin ja plus 500 wattin tehoilla. Näillä ominaisuuksilla se suorittaa melkein samalla viivalla kuin niin sanotut isot sähköpyörät, jääden vain hieman moottorin voimassa ja akun kapasiteetissa. Kuitenkin syy Rise LT:n hommaamiseksi ei olisikaan se Rise Gen 1 keveys, vaan Rise LT:n sekalaisessa maastossa loistavat ajo-ominaisuudet. Rise LT toimii minulle parhaiten vaihtelevassa teknisessä maastossa, juurakossa ja kivikossa, joissa sen ketterät ajo-ominaisuudet tulivat parhaiten esille. Yhdistäen 29-renkaiden tarjoaman pidon ja rullauksen esteiden yli, niin meno oli virnettä nostattavaa. LT oli erittäin helpontuntuinen asettaa nopeasti halutulle ajolinjalle ja ajaa mutkan läpi. Useamman kesken lenkkiä tehdyn kokeilun jälkeen itse tykästyin ajamaan LT:tä perälow-asennossa. Se tarjosi minulle paremman ajoasennon ja tuntuman siihen, mitä pyörä tekee jalkojen alla. Tässä perälow-asennossa Rise LT meni mutkien läpi todella nätisti. Totta kai kun keskiö laskee, niin kampien kanssa joutuu olemaan hieman varovaisempi ylämäkeen mentäessä välttääkseen ilkeät kampien osumat kiviin. Sen jousituksen toiminta on herkkää ja onnistuu pitämään renkaat hyvin maassa liukkaassakin maastossa syöden iskut mukisematta. Kakkosgeneraation Rise LT on Rise Gen 1 monikäyttöisempi, hauska ja ketterä trail-sähköpyörä. Sen Shimanon EP801 RS-moottorin ohjelman voi valita omien menohalujen mukaan. 630 wattitunnin akku on tarpeeksi iso pidelle millekin lenkeille ilman, että omia menohaluja tarvitsee sen kummemmin säästellä. Mutta se ei olekaan se ainut juttu, vaan toinen on sillä ajamisen hauskuus. Sillä voi paremmin pitää hauskaa vaihtelevassa maastossa kuin alkuperäisellä Risellä. Se ei kuitenkaan hairahda enduropyöräsuuntaan liikaa, vaan toimii hienosti joka paikan trailpyöränä. Siihen alkuperäinen Rise ei oikein taipunut. Se on todella hauska pyörä kuskille, joka haluaa pyörän, joka toimii Suomen vaihtelevissa maastoissa. Morjesta! Jos tykkäät tämän kaltaisesta sisällöstä, ota kanava seurantaan ja tykkää videosta. Moro!